Oranssia. Mä oon esistraukkonin pesästä. Vienä tällä yhä päivänä. Kuku, ota. Ota nyt, niin sä. Kuku, niin sä. Kato, et sä saa tavalla. Sinuga siia teiste juurde, jah? Sinuga siia teiste juurde. Kolme pesakonna kutsikate võrdlus siis kasu vahe. Oskar, ai see naares, kes kohe selga ronistel on, et toor teisel pool. Dragonstone. Toor. Toor on siin mõne siis.